Tervehdys, arvoisat katsojat. Nyt olisi makutestissä tämä Lidlin kanaviillakko, missä on riisiä ja vihanneksia. Ja niin tosiaan se saarioisten 2 euroa lisi Sivan tarjouksessa oleva kana ja riisi, niin on hieman eri kuitenkin kuin tämä. Mutta tässä on 2,19 hinta ja tämä se saarioisten on 2,99, kun ne ei ole tarjouksessa. Eli huomattavasti kalleimpi, koska siinä on 360 grammaa ja tässä on 400 grammaa. Lisäksi tässä on muun muassa herkkusieniä ja broilerin rintaa. Eli nyt lähdemme sitten maistelemaan. Mä oon lämmittänyt nyt ohjeen mukaisesti uunista. Eikä otetaan tuossa vähän, tuossa on ketsuppia, mutta otetaan ensin tuossa vähän riisiä. Mikähän toi jo? En tiedä, varmaan joku vihanne se on. Riisi on ehkä hieman kovaa. Riisi ei ole hirveän miellyttävän makusta. Mielestäni se on vähän niin kuin raakaa. Entä kana? Ehkä tämä kanakin tuntuu hieman sitkältä. En oikein tiedä tästä herkkusienen kerran. Kyllä tämä on niinku huomattavasti mauttomampaa tai semmoista niinku vetisempää jotenkin. Nyt tätä ei ketsuppi pelasta tätä riisiä. Ja kovia vihanneksia. Ei pojat, ei tätä sotaa näin käy. Mä oon sitä mieltä, että ruoan pitää olla kypsää. Ja jos on... Riisit on hieman raakoja, vihannekset on raakoja, eikä tää kanakaan ole mitenkään erikoisen pehmeätä. Ja maku on mitään sanomaton. Eli tää saa kyllä huonot pisteet. Mä annan tälle vaan 2/5. Eli kyllä saariaisen oli huomattavasti parempaa se kana ja riisiä kuin tää kanaviilokki vihanneksilla. Tää on mautonta ja sit kun nuo vihannekset on raakoja ja riisi on raakaa, niin se on niinku periaatteessa siinä. Ja herne nyt sen tää oli kypsä. Joo, eli tässä. 2/5.